Ensimmäinen asia, jonka havaitsin tullessani Unkarin, oli tietenkin se, että täällä oli niin hämmentävän lämmintä ja aurinkoista. Suomessa en ollut nähnyt aurinkoa useaan kuukauteen ja pakkasta oli melkein -30, kun lähdin. Nyt Unkarissa on kevät ja Suomessa on vieläkin paljon lunta. Jäät lähtevät yleensä vasta toukokuussa. Toinen huomattava asia oli hintataso. Ostin Unkarista Converse-tennarit 30 ja Suomessa ne olisivat maksaneet noin 3 kertaa enemmän. Käyn myös joka viikko ulkona syömässä, koska se on niin halpaa. Täällä ulkona syöminen on halvempaa kuin suomalaisessa ammattikorkeakoulussa. Alhaisella hintatasolla on myös kääntöpuolensa. Esimerkiksi opiskelija-asuntolamme ei ole niin laadukas kuin Suomessa. Jumalan kuvoamaksi, hauin suuren hardioista ja veen koiran koukkuuluista. Unkarissa vain harva puhuu englantia, mutta kaikki ovat silti ystävällisiä. Turistia neuvotaan ilomielin eikä vaihdeta toiselle puolen katua kuten Suomessa. Liikennekäyttäytyminen on myös aivan erilaista. Tietenkin Suomessa noudatetaan sääntöjä, mutta kohteliaisuus puuttuu. Unkarissa annetaan tilaa toisille autoilijoille ja vilkautetaan valoja kiitokseksi. Toisten huomioiminen onkin asia, jossa suomalaisilla on paljon opittavaa. Muut kansat voisivat puolestaan oppia jotakin suomalaisesta hiljaisuudesta. Hiljaisuus ei aina ole paha asia, eivätkä kaikki ymmärrä sitä. Esimerkiksi puhelijat etelä-eurooppalaiset saattavat luulla, että on vihainen tai alakuloinen tai etten pidä heistä. Suomalainen on kuitenkin hyvä kuuntelija. Lisäksi suomalaiset ovat erittäin rehellisiä. Meillä ei ole small talk-kulttuuria, vaan mietimme tarkkaan mitä sanomme. Ja kun sanomme jotakin, tarkoitamme sitä todella. Suomalaiset voisivat kuitenkin olla avoimempia ja opetella puhumaan enemmän tunteistaan, kuten Unkarissa. Myös poskisuudelmakulttuuri voisi tulla Suomeen. Sukot olivat aluksi hämmentäviä, mutta nyt ne tuntuvat mukavilta ja pidän niiden tuomasta läheisyydestä. Olen nauttinut ajastani Unkarissa. Vaihdossa olen oppinut enemmän ihmisistä, kulttuureista ja maantiedosta kuin koulussa koskaan. Tämä on ollut elämäni uskomattomin seikka.